Sininen varis. Lukenut, kirjoittanut ja kuvittanut Jenna Arjas. Ei ollut varis sukunsa suurin, kun se lensi yli pihamuurin. Oli sillä polvikin poikki, kun se jään yli loikki. Ei ollut musta, niin kuin hiili, ei edes tumma, virkkoi kerran siili. Oli perheen ainoa sineen taipuva, eikä värivuosiin ollut haipuva. Oli tullut etsimään joulun taikaa, lentänyt tänne pitkän aikaa. Oli kuullut huhuttavan noidanpadasta, kertomuksia pikikissoista 500. Toivoi noidan sulat kuntoon laittavan, jalan oikovan ja värin tummaksi taittavan. Seisoi lintu nyt eessä oven, siihen kolkutteli pienen loven. Ovi noidan tupaan piekkoin auki, kynnyksellä ei lahna eikä hauki. Pihalta näin pääsi varis sisään, ei kauan oottanut tähän lisään. Tuli lämpöön taikaeukon tuvan, ja kummasteluun saikin heti luvan. Oli emännällä kyllä kaiken moista, ei semmoista kämppää liene toista. Luuta nurkassansa hieman tärisi ja takkavalkealla pata särisi. Halkopinon päällä purkki multaa, kattilan höyryt vihreä kultaa. Puurokauha siinä itseksensä pyöri, lieden päällä sukkakokoelma hyöri. Ei paikallansa pysynyt edes matto, sitä lattian sijaan kutsui katto. Vaan kysyi rouva mitä vieras tahtoi, siitä lahjan soisi, jos vain mahtoi. Juuri silloin vei kissa linnun kielen, se jotain näki, mikä täytti mielen. Istui ikkunalla Mirri tuima, vaan turkis sillä oli huima. Katseellaan varisystävämme haastoi, tassullansa kynttilästä lastun raastoi. Mitä siinä höyhenaivo tapittaa, voitkin hyvin nokan kiinni napittaa. Ei ole karvoissani mitään vikaa, ei viiksissäni edes likaa. Mitä siitä, etten ole musta? Ei ole vailla tarkoitusta, että tilalla tylsän takkimallin monotonisen omaankin ruutukuosin täydellisen kroonisen. Ja juuri näin hän oli asian laita. Shakkikuviota oli katinpaita. Eikä se noidan kummassa talossa näyttäytynyt yhtään huonossa valossa. Näinpä jäikin varisparka hämillensä tuo lintuarka. Huomasi noita variksen pulman, toi siihen uuden tarkastuskulman. Voisit luoksemme jäädä sininuttu, tänne sovit, on haasteis meille tuttu. Katsos harakkani armas punasiipi, eläkepäivillensä jo eilen hiipi. Ei se enää jaksa paljon kantaa, en voi kääröjä hälle antaa. Nyt tarvin siis alokkaan korvuksien sukua, lentopostistani pitämään tarkkaa lukua. Tämä kävi, jäi varis noidan hoviin, unohtui värivaihto toiseen toviin. Sillä pisti vain eukko polven pakettiin, jäi lintunen tuttuun sinisakettiin. Ja pöytään jaettiin myöhäisiltaan, kaveruksille kupit kummakiltaan. Viettivät nelistään joulua ja uutta vuotta, ei matkaansa varis siis tehnyt suotta. Asettui hän iäksi noidan nurkkiin, ja näin tämä tarina pistetään purkkiin.